Minä oikein tyrälä. Katson tuota uutta TV-ohjelmaa. Siinä näkyy paljon miehiä ja se on muutenkin mielenkiintoinen. Ihanaa. Katso sinäkin läpi. Selkäni. Löytyisikö täältä jotain kalja aamutuimaan? Se tekee hyvää ja virkistää. Ja muutenkin oma tekemään. Pois vältäni. Sinä senkin laakerinakki, mitä oikein puuhailet? Mutta yritän valottaa maailmaa ja se onnistuu hyvin uudella keksinnölläni, joka varmasti toimii. Ehkä. En ole kokeillut sitä vielä, kokeilin sitä tuon punaiseen plänttyyn. Hieno sää tuolla ulkona, aivan kun sataisi vettä ja avaruudessa se on mahdotonta. Ja näin on. Voin kyllä tehdä vedet tällä. Väräkkäitä. En ehkä nyt. Käytä vähän rottavoimaa ja äkkiä sisälle. Jätkä, sä oot ihan tuumessa. No päähän sattuu ja eikä muista oikein mitään. Onneksi olet hakaohjelma. No niin, no siitä pitikin. Alamaiseni eivät osaa edes hypätä bensiinpyörää ilman köyttä. Saatana. Minä joudun hoitamaan kaiken. Tuhkamaala! Mitä? Yritin maksaa vain laskuja, sinä ilmestyt ruudulle. Saatana. Perkele. Niin, no on ikävä keskeyttää pornosivulle seikkailusi, mutta joku rikkoi tänä aamuna karkkiautomaatin. Katso vaikka. Tjum. Mitä? Satana Nintendo pesee rahani. Anna kaikki rahasi tänne. En voi, täytyy säästää pelikoneeseen ja kaikkea sellaista. Meikä, no tanssitaanko vähän sambaa ensiksi? Veitte kasvoni! Miten tänne tuli kumman löyhkä? Mitä? Muistatteko minut? Mitä? Niin! Sen nimesi oli Robottipippeli vai mitä? Eikö ollutkin? Niin olikin. Ja nyt hoidan asiat selväksi kanssasi, saatana susi. Ääpäs nyt hätikäydä, voin säätää sitä pidemmäksi. Täällä on lähellä kaukosäätimellä, niin katso. Pip, pip. Ei vittu, se on väärä kaukosäätimellä. Se olikin radion kaukosäätimellä, vai? Älkää tuijotako siinä. Hänti, röijä lattia, saatana parkettini. Oli kiva seurustella kansanne pojat, mutta nyt pitää mennä. Odota minua! Älä perää siitä, että oli jotain. Ei vittu. Auttakaa, hei joku. Auta minua. Hyvin sä selviät. Discreetly, and then you say, hey, I brought you flowers, and then you say, wait a minute, Sally, Just mun ei saa koskaan tietää tästä. Mulla pitäis salaisia homopippeleitä mennyt rauhassa. Ja sitten, menkää vaan tämän tappia tai jotain. Minä väännän vivoa. Minä painan nappulaa. Voitimme vihdoinkin lotossa. Paljon rahaa. Katsokaa kuinka se paino, se on vihreä. Nyt voimme pelata räsypokkaa niin kuin ennen vanhan. Ja minä vaan huijata niin kuin luonnollisesti. Rokjulle, vanha kalu. Kuinka voi palvella? Hei, kuule leipäjuusto, mulla on sulle tämmönen yksi juttu tässä. Mä ajattelin, että mä haluan palkankorotuksen. Tai muuten mä tuhoan ton hypiön tossa noin. Ei, älä tee sitä! Tee mitä tahansa!
Joten maksamasi. Älä kiirehdi. Oman sinulle sen palkankorotuksen kun kiireeltäni kärkään. Ei kelpaa, ja tahdon makkaraa voi leipäni väliin lauantaisin. Tai muuten. Joo, hoituu. Älä koske siihen Mersuun, se on kallisarvoinen. Lelu. Se on Opel. Napin painallukselle saan talon täyteen homoja. Homoja. Niin. Ja ne tekevät kaiken mitä käsken. Oho, kello on paljon. Salatut elämät alkavat. Juuri nyt. Ja tässä jaksossa Ulle Seppo menevät naimisiin. Juutan ala painua siitä. No oikeesti se oli kyllä Putkaan vaan. Perkele. Joudumme kaikki putkaan. Ei minä kuule putkan. Minä hoidan tämän. Osaan kertoa yhden tarinan. Mutta... Olen hyvä puhumaan. Ja minulla on monta... Mitä tämä tarkoittaa? Minulla on monta syytä siitä, etten joudu putkaan. Odota kun aloitan. Ensinnäkin... Ja... minä... Kaikki alkoi siitä, kun... Vankilaa tulee. Ja niin sain ensimmäisen kerran pesää. Vai oliko se toinen? Kuuntelitko sinä ollenkaan? Siis, minä olen päätökseni jo tehnyt. Täytyy miettiä. No, te voitte olla vaikka syyllisiä. Tässä avaimeni voititte juuri lomaa. Ei ole reilua tilkistellä tosiaan. No, mutta minkäs teet? No täältä pesee. Ei tarvitse nousta. Tuo on muuten vitun pieni. No niin onkin. Ei siellä se on muuten pienempi. Kuule, olisi kahden keskeistä asiaa. Voisit tulla tänne. Ja voisimme tehdä jotain kivaa. Muuten, miksi tuo vesi on ruskea? Tiedät kyllä miksi. Ja ei ole reilua osoitella toisiaan. Sorvasit minun vehkeitäni viimeisen kerran tästä. No, housutkin ja tee mitä miehen pitää, mutta tee sen nopeasti. Saatanan läski. Kävit täällä keskiviikkona paskalla ja katso miltä se nyt näyttää pyykin perseessä. Ja nyt vedetään oikein perskeen nyt Pohjanmaan kautta. Mitä te teette? Ei nyt. Tän on tehdä kännissä. Niin ollaan. Me ollaan vähän ja hinkkaillaan. Vaan ja hinkkaillaan. Ei tehdä muksuja. Yeah. En halua katsella nakukaloja.